1000 player GT tästä taas. Tänään me pelattais vähän Minecraftia. Joo. Tää mä pelaan sitten siis tätä tabletilla, joo. Ai niin, jota. Pistetään yksi spawneri. Mikä spawneri pistettäis? Mä tiedän. Pistetään Elder Guardian spawni. Tai mitä se on nyt? Mikä se nyt onkaan? Ui jumma, niitä tulee paljon. Pistetään mieluummin veden alle. Tähän. Tonne veden alle mieluummin. No niin. Mennään ehkä survivalilla. Prate Neverworld. Survival. Play. Sen nimi on My World. Niin, sit mennään hakemään puita. Lammas. Mä nappaan sut, lammas. Ei. Mieluummin oteta puun. Onpan tili. No niin. Ja mitä sitten? Tehdäänkös vaikka yksi crafting table? 4. Joo, keppiä. Crafting table tohon. Tehdään tossa yksi tollanen. Joo, vaikka näin. Nää riittää, joo. Kyllä. Ottakas hetki. No niin, ja nyt hakataan kiveä. Oho. Kiveä vaan. On paljon kiveä. Kivimäkkä. Joo. Niin ja sitten mennään hakemaan vähän lammasta. Lammasta. Vitsi, ollaan nyt täällä kartalla. Niin. Sitten toiselta alas. Vähän metsästetään nahkaa. Sori kun mä tapan teet hevoset. Mä tarvin nahkaa. No, kiitos kun katsotte tämän videon. Jos tykkäsit, laittakaa tykkäys. Joo niin. Ja sitten saa saada tälle edes 5 laikkia, niin mä oon aika iloinen. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, tilatkaa se nyt. Nimi siis on 1000 player GT. Ja eipä tässä muuta sois. Moro moro!